viimeinen osuus tästä minivalmennusseminaarista ja kyllä esiintyjä on TV:stä tuttu, mutta siitä huolimatta ja myös hyvin kokenut vastavalmentaja aikaa. Viime kauden miettikin korisliikavalmentajana, mutta uskon, että siitä huolimatta me tulemme kuulemaan painavaa asiaa, millä ne on. Kyllä, kuulostaa hyvin. Riittävästi nyökkäyksiä. Villeneva laskeskelin tuossa eilen, että lähtee käyntiin 16 vuosi koripallovalmennusta ja 9 ikään kuin päätoimisena valmentajana. Eli ammatikseen sitä. Mä oon pienimmistä poikajunioreista asti valmentanut korisliigaan sekä apu- että päävalmentajana ja sitten EM-kisatasolla apuvalmentajana 16- ja 18-vuotiaiden poikien A-divisioonien EM-kisoissa 5 kertaa. Ja mä oon jokseenkin jännittynyt tällä hetkellä. Tämä aihe on mun mielestä tosi tärkeä, minkä takia täällä ollaan. Mä oon jännittynyt varmaan kahdesta syystä tuolla. Koin semmosia inspiraatiopätkiä ton Diashon kanssa, että jos joku sen on etukäteen katsonut, niin siitä ei saa mitään selvää. Minä selitän kyllä. Ja sit se toinen syy on se, että tää aihe on alati muuttua, tää pienten lasten valmennus. Tää meidän valmentajien rooli tässä koko ajan niin muuttuu. Pelataan 20-30 vuotta taaksepäin, niin tää on ehkä puhtaasti Porista nyt jopa. Tietyin ehdoin tässä nähdään kasvavaa kasvattajaroolia. Vähän opettajaa ja välillä vähän vanhempaa ja välillä vähän sitä ja välillä vähän tätä. Tää on tosi arvokasta toimintaa, jossa siis ainakin mun kohdalla kaksi asiaa pätee tällä hetkellä. Yksi, mä toivon, että mä voin teitä tässä tavalla tai toisella auttaa. Olen tosiaan muutaman kerran valmentanut tämän putken nuorimmista melkein vanhimpiin. Ja joka kerta tämä filosofia on kasvanut ja muuttunut. Ja toivottavasti sitä kutsutaan kehitykseksi, mutta juuri tällä hetkellä tästä polusta, mitä nyt seuraa, niin minulla on paremmin dataa tuolta ihan yläpäästä kuin siitä, että miten se tästä niin alkupäähän syntyy, että et mulla ei vielä ole sitä läpikäynnyttä ikäluokkaa, joka olisi 10 vuotta toiminut 10 sanan koripallovalmennuksella. Mutta siellä on muutama hyvä alku ja mä mielelläni kerron sitten 8 vuoden päästä lisää. Se toinen osa, minulle itselleni mä oon kokenut tässä, että kun kansallisesti korkeammalla tasolla tai aikuisten kanssa valmentaa, niin se on vähän semmoista tietyllä lailla laatikkojen ruksaamista. Siinä mielikuvitus ei kauhean usein pääse valloille, ainakaan tämänhetkisessä suomalaisessa sarjajärjestelmässä, jossa pelataan tosi paljon ja harjoittelulle jää suhteessa semmoiseen optimaaliseen kehittymiseen liian vähän aikaa, jolloin joutuu tekemään tosi prioritoituja valintoja sen kanssa, että mitä tehdään. Minkälainen ajankäyttö mihinkin asiaan milläkin viikolla, varsinkin näissä on kahden pelin viikkotilassa. Ja se on jokseenkin siis jopa vähän tylsä. Ja mulla on poikkeuksena siis viime vuonna, mutta sitä ennen mulla on joka vuosi ollut siinä kyljessä pienten lasten ryhmä. Ekaluokkalaisia, tokaluokkalaisia, kolmasluokkalaisia. Sen työvoimaisesti paras puoli on se, että sen valmennustyö on lähes puhtaasti mielikuvitus. Ne lapset on aika lailla tyhjiä tauluja tämän koriksen suhteen. Ja se on ollut hyvä peilin katsomisen paikka. Tuijottaa vähän, että minkälaisia virheitä mä oon vaikka tehnyt niiden ensimmäisten ikäluokkien kanssa, joita mä oon valmentanut. Ja päässyt ehkä vähän sen oman itseni yli siitä ja siihen semmoisen pisteeseen, jossa paljon kiinnostavampaa on se, että ei tämä lapsi tässä ei tiedä vielä tästä mitään. Mitenköhän ihmeessä mä saisin välitettyä jotain?
oikeastaan koriksessa olemassa. Ja sitä selvitystyötä tässä. Tässä on paljon tullut tehtyä. Sen tuotoksena kiitos muutaman merkittävästi minua kokeneemman valmentajan avulla tuotettu tämä 10 sanaa, jotka mä yritän nyt tässä teille vetää huippukoriksesta ikään kuin sieltä jostain, tai siis sanotaan kansallisen tason huipulta, niin että mä pääsin, joka toki siis pätee kyllä kansainvälisessä pelissä, että sinänsä nämä on toistettavissa Euroliigaan ja NBA:hin, minä ainakin kovin vahvasti usko niin. Ja sitten se puun lata sieltä ikään kuin tulee alastani juuriin, jossa tällä hetkellä nämä 10 sanaa niin mielessä asuu. Ja jos joku pystyy tätä haastamaan tai päivittämään, niin mä olen siitä aivan äänettömän iloinen. Kuulen joko täällä tai sitten jälkeen, niin mielelläni paljon teiltä siitä, että miltä tämä kuulostaa. Ja nyt hypätään sen verran. Hypätään. Tässä mun Gearshowssa on nyt. Siellä tulee olemaan ensimmäinen asia tämä. Toivottavasti siitä jotain näkyy. Puhutaan ylikeskeisestä valmennuspedagogiikasta. Eli siitä, että Korison pelissä tapahtuu ihan äärettömän paljon asioita. Ja pelkillä harjoitteilla meillä ei riitä aika millään siihen, että me pystyttäisiin mallintamaan oikein. Vaan tätä peliä oppii kaikkein parhaiten pelaamalla. Ja tämän niin kuin ikään kuin pelaamisen ytimessä sitten on se, että mihin valmentaja siinä pelissä voi vaikuttaa. Ja isoin oppineuvo, minkä mä voin tässä jakaa, minkä mä itse olen saanut, on se, että jos valmentaja ei ole ihan varma, että mitäs ihmettä me tänään treenissä tehdään, jos se ei ole kristallin kirkas, niin laitetaan pelit pystyyn. Sitten kannattaa pelata. Että peli on kuitenkin se, joka tätä koko toimintaa vie eteenpäin. Siinä pelissä on osioita, millä me voidaan auttaa synnyttämään oppimista. Ja tämä tietyllä tavalla tämä on mulle niin kuin aivan äärimmäisen tärkeä asia, se, että miten me sinne saliin mennään, mitä me siellä ollaan, niin me täytyy olla siitä vähän niin kuin ennalta kuva, että miksi me tätä juttua lähdetään tekemään. Se on semmoinen jatkuva selvitys. Ja uskon, että moni meistä kokee sen kanssa tosi isoja epävarmuuksia, koska tämä on alati kehittyvä ja tosi monimutkainen peli, jossa kaikkeen ei pääse paikkaan. Mä lainaan tässä valmennuksen meidän pääkouluttajan Coach Lohikosken tämän tammikuun nuorisovalmennusseminaarista tätä niin sanottua langanpätkävertausta, että kun me lähdetään lapsia valmentamaan, valmennetaan me niitä sitten kohti sitä korkeinta huippua tai niin kuin tämän koripallon parissa, tai valmennetaan me niitä siitä, että ne pystyy nauttimaan siitä pelistä, saamaan iloa, löytämään liikunnasta jotain sellaista, mikä on niille hyväksi koko loppuelämäksi. Niin ikään kuin tämän tyyppinen listaus, jossa tuolla ehkä nämä mä luen ääneen, syvimmässä ytimessä liikuntakasvatus ja hyvät tavat. Urheilullisuus. Yhteistyö, joukkuepeli ja syöttötaito. Intensiteetti ja läsnäolo. Kilpaileminen. Lainausmerkeissä maan kieli, eli koriksen tilan käyttö ja tärkeimmät alueet. Rytmin ajoitukset. Ja sitten sen jälkeen monipuolinen leijaposaaminen ja 3 pisteen leijä. Tämä on mun mielestä niin tärkeä dia, että koin tämän, niin kuin tuossa tämän seuraavatkin, halusin tähän jakoon, että se muistijälki siitä, että mitä me oikeasti ollaan tekemässä, niin ei perustu
setpeliin tai siihen, että millä keinoin me leijatteja pelkästään opetetaan tai kuka opettaa leijatteja ja kuka opettaa heittämistä milläkin tekniikalla tai tavalla. Vaan tässä on, niin kuin, tässä on syömpiä asioita takana, tässä on paljon tärkeämpiä asioita takana, jotka on se meidän ydin. Ja sitä myöten, mä nyt tässä seuraan diat, joita on 21. Mä aion vaan siis hurauttaa läpi. Ne on tässä sen takia, että mä yritän tässä jakaa sekä kiitosta tässä monelle kokeneelle valmentajalle, jotka minua on auttanut, ja ihan kaikille pelaajille, jotka on antanut mun heidän kanssaan tehdä yhteistyötä. Minkä ansiosta tämä ikään kuin mun koripallofilosofia, kehittyvä käyttöteoria, niin sanotusti sanakirjoina. Niin, miltä se tällä hetkellä näyttää? Ja mä yritän ottaa teidät vähän mukaan siihen, että nämä on polun vaiheita mulla. Osa niistä on totta juuri sellaisena, mitä ne on nyt ja tässä. Ja osa on ehkä sitten semmoista, että ne on omalla ajallaan tarkoittanut tosi paljon, mutta niistä on ehkä siirtynyt vähän eteenpäin. Ja tämä on minun yritykseni ikään kuin jättää sinne teille talteen semmoisia asioita, mitkä mä oon kokenut tosi tärkeänä. Ja välihuuteluita tulee, mutta tämä käydään varsin nopeasti. Näihin kannattaa tutustua sitten myöhemmin. Mä otan tähän nyt kaksi näkökulmaa. Toinen on se huippukoripallo ja toinen on se koripallo, mitä toivottavasti niin kuin joka ikinen niistä lapsista tykkää pelata elämänsä loppuun asti. Lähdetään kuitenkin siitä, että tässä nyt maajoukkuekoripallon näkökulmasta toi vuoden kiipeäminen alkaa. 16-vuotiaiden poikien maajoukkueesta EM-kilpailuihin 18-vuotiaiden tasolle miesten maajoukkueeseen Euroliigaan, NBA:hin ja kenties ihan sinne korkeimman huipulle siitä, että mitä se on niin kuin maailman parhaat yksilöt pelaavat NBA:n osassa. Tämä vuoden vähän erinäköinen tyttö- ja naiskoripallon näkökulmasta on ihan huipun osa, mutta ihan yhtä lailla erittäin niin kuin tärkeä kiirettävä ja siitä kaikesta kannattaa ymmärtää, että meillä ei ole kiire. Tämä on niin kuin koriskelaajan prime, parhaat vuodet, 25 vuoden yläpuolella. Sieltä ne jostain alkaa. Ihmiskeho alkaa olemaan valmis huippusuorittamiseen. Eletyn elämän kokemus ja koripallotaitojen kokemus yhdistyy siihen, että päästään johonkin. Se miten mä tällä hetkellä jaan sen vanhan nelikentän, johon varmaan jokainen teistäkin on törmännyt, korissa on tekninen, taktinen ja fyysinen ja henkinen laji. Välillä me puhutaan niistä lahjakkuuksina ja muusta epäselvästä. Mä oon jaotellut sen näin. Pelitaito. Ja minä olen nyt tässä yrittämässä tämän lätinän jälkeen päästä noiden poikien kanssa pelaamaan. Ja sen jälkeen vaan kysyy teiltä, että mitä tuolla yritettiin harjoittaa? Pelitaito on varmaankin jotakin sellaista, missä tekniikka ja taktiikka ja vauhti yhdistyy. Ne ei ole irrallisia asioita toisistaan, vaan ne liittyy aina yhteen. Syntyy todeksi siinä pelissä. Sitten vuosi vuodelta tämän henkisten taitojen harjoitteleminen. Ehjänä ihmisenä, ehjänä urheilijana, niin nostaa muotoa tosi paljon. Samoin kuin tämä peliurheilu uudistuu koko ajan. Fyysiset taidot, korkean luokkaan erittäin kova elementti tässä edessä. Ja sitten se tämmöiselle kansalle, jolla on semmoinen geneettinen perimä kuin meillä on, niin kilpailuetu on saavutettavissa elämän taito. Miten me syödään? Miten me palautetaan? Minkälaisia rytmiä löydetään? Mistä me opitaan löytämään maailman? Ja mä tämän
Mä etsin kovasti. Näkyykö tää yhtä huonosti sinne, kun mä luulen, että se mulle tässä näkyy? Se on harmaa. Saataisko me sitä ulkoiltaan vaan kiltaan? Selvä. No, joka tapauksessa tämän oikeastaan nyt kuvan tarkoitus tässä on näyttäytyä. Tämä tyypillinen menestys on kuin jäävuori. Mitä suurin osa ihmisistä siitä näkee, kun joku menestyy? Näkee tosi pian. Ja mitä suurin osa määrin tämä, miten menestys sitten ikinä määritellään? Niin, suurin osa siitä työstä, riskeistä, keskittymisestä, tavoitteista, epäonnistumisista, haasteista, tavoista, ahkeruudesta ja niin edelleen ja niin edelleen, niin ne tapahtuu piilossa. Ne tapahtuu tosi paljon siellä, missä me niin kuin tehdään töitä. Ja mä haluaisin kääntää tämän toisin päin. Te joudutte nyt vähän kuvittelemaan. On sumuisen verkkosillan toisella puolella. Vähän samalla tavalla kuin tuossa jäävuoressa suurin osa on piilossa. Se missä me tehdään hommia on siellä, missä ei välttämättä näy ollenkaan sillä huippuja. Eikä tarvitaan. Vaan että tuosta sumun keskeltä lähtee sieltä polku, jota ruvetaan askel askeleelta kiipeämään. Ja siellä asuu se kaikki pohjatyö, että joskus sinne huipulle voi päästä. Ja tässä sitten tavallaan tämä ei ollenkaan, että mä en yritä tässä viestiä pelkkää huippu-urheilua tai mitään semmoista. Vaan mä yritän viestiä sen, että pelin nautinto, tämä on sitten toimimassani seurassa. Meidän periaatteessa on nyt joitakin vuosia tämä, että ihan joka ikinen juniori pelaaja, joka sinne saliin tulee, on omalla tavallaan oikein päivä. Ja tässä oman nimi on luoda ympäristö, jossa kaikki pelaajat nauttii liikunnasta. Nauttii koripallosta. Ja sitten samaan aikaan siinä samassa paikassa mahdollisimman monelle kannattaa yrittää tarjota niitä edellytyksiä nousta korkeammalle. Se jos joku vaatii valmentajalta kekseliäisyyttä, se jos joku vaatii valmentajalta ylimuotoista. Tässä sitten listattuna tuolla ikään kuin valmennuskoulutuksen, näitä ei sen enempää, ikään kuin en ajatellut tässä käydä läpi muuta kuin että toimimme myöhäisen erikoistumisen laissa. Annetaan näille lapsille aikaa, annetaan niitä esiintymismateriaaleja tässä oman työni odottaa, päässyt tutustumaan paljon näistä asioista. Ikään kuin toistuu siellä ja on vielä tarkemminkin sanottu. Että tietyllä tavalla alle 14-vuotiaiksi asti on niin kuin meillä on aikaa keskittyä luomaan sitä intoa, luomaan sitä kiinni. Ja mä tässä kohtaa pomppaan takaisin. Itse asiassa en pomppaa. Mitä tässä koriksessa nähdään? Mitä mä oon ajatellut koriksessa? Miten mä pilkon korishyökkäyksen? On se, että hyökkäyksessä strateginen tarkoitus, niin voidaan katsoa kolme vaihtoehtoa. Luodaan pieni etu, kasvatetaan pieni etu suureksi eduksi ja sitten päästään korkean todennäköisyyden heittopaikkaan, josta sitten osataan taitavasti viimeksi. Lähdetään tiivistämään. Ja sitten toisinpäin. Korissa on peli, jossa yritetään puolustuksessa estää. Helppo
pallon puolen leikkaukset, pallon liikkeen estäminen on semmoisia toimia, joita me voidaan tosi korkean tason koriksessa ikään kuin lähteä rakentamaan semmoisiksi. Mistä tämä koko paletti rakentaa? Mitä kohti sieltä ihan pienistä ollaan? Ja tähän niin kuin tässä on yksi palaveri meidän toissakauden miesten joukkueelta. Ja tässä nyt niin kuin, kun te katsotte noita asioita, mitkä me tuohon on listannut, niin tämähän ei ole rakettikieltä. Nämä on jollain lailla jopa aika itsestäänselvyyksiä. Tässä ei ne vaan yritä sanoa, että vau, se keksi koriksen, kun se on tuossa listattu tämmöisiä asioita. Vaan enemmänkin niin, että tähän liittyy semmoisia yksinkertaisuuksia, joihin sillä valmentajalla kannattaa olla jonkunlainen alustava suunnitelma. Tämmöiset jutut liittyy tähän peliin. Mikä voisi olla alkuvaihe, että me päästään minun tavassa uskoa pelaamiseen, sinun tavassa uskoa pelaamiseen, meidän tavassa, maan tavassa, mantereen tavassa, mitä yhdistäviä tekijöitä siellä on. Niin tämmöisiin juttuihin tässä ikään kuin vastataan. Tämmöisiä juttuja on taas. Ja jos sen niin pilkkoo vähän monimutkaisemmaksi, luo etu, monista etua, viimeistele korkean prosentin paikat, syntyy siirtymä puolustuksessa. Puolustuksessa päinvastoin nämä toimet on, estetään keinon syntymistä, ollaan tasa-arvassa tilanteessa. Ei anneta kaverin päästä semmoiseen paikkaan, että korin teko helpottaa. Sitten jos se pystyy sen etu tuomaan, mitä toimia meillä on, että me pystytään pysäyttämään se lyöly, mikä tässä ikään kuin kasvaa. Ja sitten viimeisessä vaiheessa, jos ei ole tässä onnistuttu, mitä me vielä voidaan tehdä? Minimoidaksemme vahinkoa. Vielä yrittämään estää jotain, vaikka todennäköisyyttä. Ja koko ajan tämmöistä niin kuin eri vaiheista strategiaa tehdään. Jos me mennään edun monistamisiin, niin tämä suomalaisen koriksen viimeisten vuosien aikana tehty analyysi vetää johtopäätöksen, että jotta voidaan kilpailla kansainvälisesti huipputasolla, ei kannata pelata tyypillistä jugoslavialaista tai kreikkalaista tai turkkilaista ikään kuin voimakkaan. Meillä ei kaudut siihen riitä, vaan meillä on jonkunasteinen niin kuin kilpailuetu asuu jossain muualla. Niistä semmoisia. Näyttäytyy siltä, että tässä tämmöisestä automaatiopelaamisesta aiheuttaa kontrollijoukkueelle kaos ja lähteä sitä hallitsemaan hyvällä yhteistyöllä. Tässä nyt vaan esimerkit siitä, että mitä ne tällä hetkellä on, mitä esimerkiksi tässä nuorten maajoukkueohjelmassa. Ja sitten jos mä sen vielä kasvan, niin tossa aletaan puhua jo niin kuin koko koristeista. Ja jos mä vielä käytän nyt tätä Suomea vertauksena, niin pelissä syntyy tosi paljon niin sanottuja totuuden hetkiä. Suomalaisessa kansainvälisessä pelissä ne näyttäytyy tosi usein niinä hetkinä, kun rooli vaihtuu, ennen kaikkea siinä vaiheessa, että heikko lähtee. Pystytäänkö me kamppailemaan puolustusterrotaalista vaihtoehtoa? Mitä me toimitaan juuri sillä? Näitä totuuden hetkiä on joka ikisessä roolin muutoksessa, miten tämä peli. Nyt mä niin kuin tällä... Mä yritän tässä ikään kuin avata sen, että nämä asiat voi mennä tosi monimutkaisiksi. Ja meneekin, mitä pidemmälle se peli niin kuin etenee, niin sitä ikään kuin kehittyneempiä kokonaisuuksia, niin pelaajia tulee olla. Niin pelitaidollisesti kuin fyysisesti kuin henkisesti kuin elämäntaidollisesti. Ja semmoisen vuoden, ihan alku
SM. Suurin osa näistä asioista ei tarvitse koskettaa niin pieniä lapsia. Strategisena tieto on yhtään millään. Se missä me voidaan auttaa on se, että mitä ne ensiaskeleet siellä on. Mitkä valmistaa askel askeleelta sitä kohti, että jossain kohtaa tämmöisen valmius. Ja siinä sitten lähdetään lähestymään tähän, että miten me käsitellään kulttuurista. Miten me käsitellään, siitä tässä on pidetty monta puheenvuoroa. Tiivistetään se nyt tässä, että tämä taito ei ole yhtä kuin tekniikka. Perinteisesti on pitkään. Siellä eikä toi havainnointi, päätöksenteko ja toiminta mene missään kiltissä järjestyksessä joka kerta, vaan ne oikeastaan tapahtuu vähän niin kuin koko ajan päällekkäin. Sen jätän sinne tulkittavaksi. Siinä muutama vertailukohta ikään kuin tässä modernista tavasta tehdä. Ja sitten erinomainen, tämä on myös pääkouluttaja Loikosken kokoamasta listasta siitä, että minkälaisia on oppia ja ajattelijoita. Minkälaisia on urheilijoita. Minkälaisia on palloja, koripalloja. Hän termän sitä muistilistaa, minkä kautta niin kuin, että jos jossain kohtaa tarvitsee jotain tukea, niin nämä on sellaisia dokumentteja, mitä me teille tässä olen näyttänyt, että nämä on mulle selkeyttänyt monta asiaa niinä hankalina hetkinä, kun sitä miettii, että mitä kauden ihmettä tässä taas tapahtuu. Tämä ehkä kaikkein eniten. Tämä maailma puhelimeneen ja viitteellisyyksineen ja hektisyyksineen on koko ajan ihan kiireisempi ja kiireisempi paikka olla ja elää. Ja nämä pienet kasvaa voimakkaammassa ja voimakkaammassa altistuksessa tämmöisille asioille, joista niin huomaa, että perinteiseen hitaammin kulkevaan aikaan verrattuna, niin tämmöiset taidot nousee oikeastaan paljon korkeammalle kuin se, mitä me tarkoitamme. Minkälainen oppi, minkälainen ajattelija se on? Tuosta 9 kohdan listasta, ja nyt edelleen nämä on mitä suurimmissa määrin taito. Harjoittelemalla ne taidot. Ja niistäkin vielä nostetaan noin 5. Niin niillä taklataan suurin osa noista muista 9. Tässä hyvä askel askeleelta lista siitä, että miten tuo oppiminen tässä maailmassa tapahtuu. Ja mä niin kuin ton tilkkutäkin, minkä mä nyt näen, niin mä sanoin sen suurin syy on tässä, että jos siitä edes yksi osa jonain kauniina päivänä on sellainen, että sä saat siitä jonkun jutun, niin kuin mä oon saanut noista kaikista, niin tämä sekamelska oli sen arvo. Se on enemmänkin nyt niin kuin talletus. Ja tuolta ikään kuin näyttää ne asiat, mistä mä vedän tämän niin kuin tällä hetkellä tämän ikään kuin johtopäätöksen siitä, että hei, jos peli näyttää tuolla tältä ja on arvauksella menossa ehkä tommoseen ja tommoseen suuntaan, niin mitäs täällä ihan alkupäästään? Arvailua se on, koska arvailu meistä on se kristallipallo viilentä. Mä yritän sanoa, että tämän eteen on ollut tosi voimaannuttavaa tehdä paljon töitä. Ja mun filosofia, joka on oikeasti ehkä ollut olemassa 2 vuotta. Mä oon 35 vuotta vanha ja nyt mä voin sanoa, että hei, mä oon 2 vuotta, mä oon osannut laittaa omasta mielestäni niin, että minä niihin uskon asioita tärkeysjärjestelmässä. Tämä on pitkä prosessi, joka kannattaa aloittaa, kannattaa tehdä, kannattaa päivittää, kannattaa jatkaa ihan joka ikinä päivä. Jos mä olisin ollut sinä
siellä katsomassa 10 vuotta sitten kuuntelemassa tätä, mun päätös räjähti. Mä olisin ahdistunut aivan siis merkittävästi, koska kaikki mitä koriksessa tapahtui oli suunnilleen yhtä tärkeää ja sitä oli hirveän paljon ja oli tarve vaikuttaa kaikkeen, jolloin tuntui, että aika ei riitä mihin. Viime kädessä tässä on kysymys tärkeysjärjestelmästä. Keskitytään asioihin, joihin voidaan eniten vaikuttaa. Nyt päästään siihen 10 sanaan ja pojat, kohta kannattaa aloittaa lämmittelyä. Vielä tämän tiedon voitte kuunnella ja sit mennään. Sitten kannattaa aloittaa lämmittelyä. Tässä on harmi, että noin valkahan varastaa siitä. Siinä on, mä oon ehkä kaikkein ylpein tästä kuvasta. Tässä on yksi niistä totuuden hetkistä valmentajalla. Siinä on mun joukkue kerääntyneenä aikalisalle. Siinä on kaksi mun joukkuetta kerääntyneenä sille samalle aikalisalle. Siinä on Tapiolla Hommin miesten joukkue vuodelta 2015-2016. Tämä peli on yhteistyön peliä. Tämä on jonkunasteisen älykkyyden tai ovelluuden peliä. Tämä on ahkeruuden peliä. Tätä täytyy tosi ohkeasti pelata. Kun sitä peliä täytyy pelata yhdessä, niin siihen täytyy pystyä niinku keskittymään yhdessä. Ja siellä on jokainen kokenut kaveri, jonka naama tuossa näkyy, niin silmät ja kehonkieli on esittää kiinnostusta siihen, että hei, tuolla puhuu toi. Ja tätä me ollaan tehdessä. Ja sit mä oon ehkä vielä ylpeämpi siitä, että mä oon tässä kohtaa 6 kuukautta valmentanut noita ekaluokkalaisia, jotka on tuossa yläpartella. Ja ne ilmeet on muuten tosi keskittyneet siihen, mitä tässä tehdään. Siitä nyt päästään siihen, että mitä tässä rupeaa tapahtumaan. Me on Räikän kanssa tuossa, coach Räikän kanssa, vähän taktikointiin tämä, että siellä uutisessa lukee ihan tahallaan. Pelin opettaminen. Tämä on mitä suurimmissa määrin kuitenkin, että ei tässä ole kysymys pelin opettamisesta. Tässä on kysymys siitä, että syntyy oppimista. Tämän pelin kautta syntyy oppimista ja siihen meidän täytyy osata päästä meidän ekojen yli, vapauttaa tiettyjä juttuja. Ja sitten kuitenkin valmentajan tärkein tehtävä, ainakin yksi tärkeimmistä, on luoda se joukkueen tieto. Että me ymmärretään, että mitä mikäkin tarkoittaa. Tässä kun mä kohta tiivistän tämän 10 sanaa, niin ne ei ole ihan ainoa 10, joita mä tässä valmennustyössäni käytän. Mutta jokainen näistä on johdettavissa siihen. Tärkeimpiä määriteltäviä asioita mun kokemuksen mukaan näiden pienten kanssa on, että mitä me yritetään tehdä? Mitä me ollaan tehdä? Siellä nyt vähän kehnosti näkyy, mutta sinne on piirretty ympyrä tuonne keskelle penkkiä. Numerolla 1. Siellä on parhaat koripallot aina. Siis näin yksinkertainen asia on mun isoimpia oivalluksia, että miten lapsi hahmottaa, että tätä me ollaan siis yrittämässä. Tonne me yritetään päästä. Selvä on. Sitten vähän myöhemmässä vaiheessa alue 2 on kodintekijältä näyttämistä ja se on parhaita syöttöpaikkoja varten niin leikkauksiin kuin sisäänsyöttöön. Parhaita paikkoja avata peli. Alue 3 on kentän levittämistä ja vähän tilanteen seuraamista, valmistautumista varten. Ja toi alue 4 tuossa keskellä on tässä filosofiassa, niin se on siellä on erittäin hyvä paikka olla pallon kanssa. Kääntää peli, jäädä se puolelta toiselle. Mutta ilman palloa sinne ei kannata jäädä seisoskelemaan. Koska se vie tilaa noita muilta pois, jos pallo sieltä kakkosalueella. Ja tämän mekaniikan kautta sitten päästään pikkuhiljaa näyttämään korintekijöitä ja määrittelemään, että inhottava puolustaja on muuten semmoinen, joka on kaikista nopein muuttamaan suuntaa ja sananmukaisesti haluaa olla siellä hyökkäjällä. Tosi ottaa pallon pois. Sitten terveiset Saksasta tuolla Jenkki
jenkkiräppäri Ludacris on päässyt Ludacris on valta harjoitteena, eli hänellä on siis kappale Stenka, joka alkaa sanotuksella "When I meet you, and that's how it goes. When I meet you, and that's how it goes." Kun pallo liikkuu, niin huomioon liikkuu sen pallon. Kaikenlaiset hullun hauskat gimmickit ja selitykset ja tarinat on ne, mitä nää niinku ymmärrys tässä teissä. Kuin aalto lyö ranta, pallo menee sisään tai korin alla on vapaa. Yksi kerrallaan kannattaa leikata kori, niin kuin aalto lyö ranta. Kun yksi menee kohti koria, toisen kannattaa tulla kohti paljon. Vähän isompien kielellä, screenin taakse, palloscreenin taakse, jossa syntyy rollitilanne, leikkauksen taakse ja ajon taakse syntyy usein kaikista parhaat tilanteessa toiseksi. Tämä peli on mitä suurimmassa määrin sitä, että muodostetaan kimppoja. Vähän sovitaan, että hei, katso nyt tässä seuraavassa hommassa. Nyt tehdäänkin näin. Joskus katsoen, joskus sanoen, joskus jollain kosketuksen. Koko ajan tässä on peli ja pelin sisällä täyttä. Mun kokemus ja mun sanotuksella toi vältä möykkyjä on varsinkin mitä pienempien kanssa ollaan tekemisissä. On tosi tärkeää. Ja kun siihen kohta mennään vielä siihen 10 sanan koripallovalmennukseen, niin möykyt on siis niitä, kun se koko parvi muotoutuu siihen pallon ympärille ja kaikki on siinä yhdessä suunnassa. Eikä siitä oikein mitään ole syntynyt. Silloin pelissä sisällä on todella pelaaja kynnyttää, että möykkyjä kannattaa tällaista. Se mitä mä haluan tämmöisillä sanotuksilla, ja tällä nyt niinku, että mitä kohta mennään, miksi näillä 10 sanalla minä uskon, että tässä tapahtuu kehitystä niin, että siellä syntyy oivalluksia. On se, että me pelataan sellaisia pelejä, joiden säännöt kannustaa siihen, että se valinta syntyy ennenkin oivalluksia. Ja sitten se valmentaminen, johon me keskitytään suurimmassa määrin, on sitten siihen tekemisen vaikutus. Ja se yksi kivi, jota minä kyllä kovasti toistelen, on se, kyllä tämä korison peli, taistelua helpoista korista. Se, joka tekee enemmän, pystyy estämään toisaalta enemmän, niin sillä on erittäin niin kuin vankat mahdollisuudet pärjätä. Nämä kaikki on erilaisia. Nämä kaikki ihmiset on erilaisia. Se, että kun sitä valmentaja herkästi ajattelee, että hei, mä oon sanonut tolle 100 kertaa, ei se vieläkään tajua. Ja aletaan olla sen äärellä, että ootko miettinyt, että koittaisit jotain erilaista tapaa sanoa. Tämä yhteinen kieli on tosi tärkeä asia, ja sen takia johonkin rakenteeseen kannattaa päästä. Kuten miestä pelkkää päävalmentaja Henri Detman on monta vuotta todennut, että parempi huono konsepti kuin ei konseptia ollenkaan. Jos meillä on jotkut raamit sille, mitä me tehdään, me voidaan lähteä sitä kehittämään. Jos meillä ei oikein ole mitään, niin siitä on vaikea tietää, mikä edelleen. Sitten me kohdataan kaikki niitä hetkiä, että kun tää ei onnistu. Kun tää ei onnistu, niin mitä sitten? Vaihdetaan se, mitä yritetään tehdä, koska eihän tästä mitään tule. Tai yritetäänkö keksiä erilaisia keinoja ratkaista? Harjoitella enemmän, harjoitella paremmin. Löytää ikään kuin niitä asioita, että jos se juttu on se tärkeä asia, niin sitä ei voi kieltää. Vähän niin kuin se Coach Kiivosen esityksessä se motorinen vaihe. Ei saa jättää välttämättä. Ja sitten
kaikki suunnitelmat niin täytyy olla sen verran muodattavissa. Jotain yllättävää tapahtuu ja sitä täytyy olla valmis silloin. Silloin reaali. Tähän mä viittasin. Tää on mun mielestä. Tää on mulle valmentamisen isoimpia juttuja. Olen joskus ollut vaiheessa, jossa se on kovasti sitä, että minä olen. Kun minä sanon näin, niin näinhän tää tässä voi. Se on ihan tunnettu, kun pääsee itsensä yli. Katsotaan, totee, no eihän se kyllä ihan moni mene. Jos valmentajan roolissa on paljon tärkeämpää se, että syntyy oppimista, kuin se, että se kaikki tulee sun suosta. Mun suosta. Jolloin nyt näin vinkkejä puhutaan. En osaa pelaajana, valmentajana, yritän jopa jätäkymistä. Pelaajille usein näyttäytyvä. Mistä mä tykkään eniten? Erittäin arvokas juttu. Sisäisen motivaatio kasvaa. Pystytään sinne siihen pääsemään kiinni. Tämä on sitten pelaajien tuntemista myös. Mitä sen pelaajan on tärkein se? Mitä sen pelin kannalta on tosi tosi tärkeää? Saadaanko me se sidottua siihen, mistä me tykkään? Sitten tämä toivon, että tämä deep practice, deliberate practice, syväoppiminen. Harjoittelu toimii kaikista parhaiten, kun se tapahtuu kiinnostuneessa. Ja tässä tullaan ainakin mun kohdalla valmentamisen yhteen isoimmista dilemmista, dilemmoista. Niin kauan kun on aikaa, voi valuttaa. Yrittää saada se ihminen keksimään se itse. Niin se kannattaa tehdä, koska se menee paljon korkeammalle tasolle se. Sitten jos aika on loppumassa, mä en tiedä kuin totta se ajan loppuminen on tässä niin kuin lasten harjoittelussa. Niin se, että jos ihminen ei halua oivaltaa, saadaanko toisen sijaan, että piti saada toi, niin pakottamalla saadaan. Sitten kun aika on loppumassa. Se on ehkä todempi osa siellä sitten myöhemmässä vaiheessa. Toi on silti aika paljon. Ja nyt jotta päästään tekemään. Tämä on viime näistä dioista. Tässä nyt alkaa ne 10 sanaa. Ja pienille lapsille tarinoin tämän. Yleensä ennen ensimmäistä peliä. Siellä ne 3 ekaa sanaa jo näkyy. Ne on ne jokaisen kovan tunteiden 3 hyvää alkiaa, jotka kuiskuttaa tuossa olkapäällä. Silloin kun on negatiivisia tunteita, silloin kun on mokia, silloin kun pitäisi uskaltaa tehdä enemmän, kokeilla jotain, mikä jännittää tai pelottaa. Toi uskokaveri kuiskuttaa mieleen, että hei, sulla on muuten kaikki avaimet. Kyllä sä tän jälkeeksi. Yritä vaan uudestaan. Älä ainakaan luo. Kyllä tää löytyy. Kokeillaan vaan. Kaikille meille tulee negatiivisia tunteita. Kysymys on se, että mitä niiden hetkellä tehdään. Sitten ahkeruus kaveria. Ei pysty ohittamaan missään, mitä haluaa oppia. Eikä myöskään tätä usko kaveria tajua. Se sanoo, että sitius, alttius, fortius, olympia hengen mukaisesti. Tehdään hei vielä vähän kovempaa, tehdään vielä vähän paremmin, tehdään vielä vähän lisää. Kyllä tää, kyllä me jaksa, kyllä me tässä jaksa. Mennään. Ja kun nämä 2 yhdistyy, niin sitten tämä oppiminen tapahtuu kiinnostuneessa tai innostuneessa tilassa, kaikista tehokkaasti. Yleensä käytän semmoista vertausta tässä, että silloin kun se mitä tehdään on siistiä. Voitte kuvitella siitä, olipa kerran elämästä lasten animaatiosarjasta, kun ne punasolut sitä happea siellä kuljettiin.
tarkkaan näin sama kuljettamaan tiato. Ja tiato on semmoinen syheröinen pieni metsäpolku, jota hitaasti talustetaan eteenpäin. Silloin kun tehdään jotain, mikä on vähän mitään sanomatonta tai ei oikein niin kiinnostavaa. Menee kyllä perille, mutta hitaasti. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tämä ilokaveri, sillä hankalana hetkenä, hatot kyllä, tai harmittaa kun mokasi, tai sattuu vähän johon, pystyy sinä hetkenä sanomaan, että hei, on tää kyllä muuten siisti. On tää, tää on muuten tän arvosta. Sen aineen niin tuolla päässä on myöliin, se muuttaa sen syheröisen pienen metsäpolun, se muuttaa sen saksalaiseksi autobaaniksi, jota painetaan Ferrarilla. Oppiminen tapahtuu merkittävästi. Ja näiden kolmen kaverin kautta päästään siihen sitten, että miltä korispelaajat pitäisi tuntua. Joo, se varmaan näyttääkin tuolta tai jotain. Vahva, nopea ja tasapaino. Se on ikään kuin se, mitä siellä, niin kuin, mikä se ehkä se skannaus on, että hei, pystyisikö mä lähteä tästä ihan täysin liikkeelle? Pystynkö mä pelaamaan tässä ihan täysin? Tunnenko mä itse vahvaksi, nopeaksi ja tasapaino? Ollaan siis kuudessa. Sitten tämä koris on mitä suurimmassa määrin, kahden ensimmäisen pelin. Vahva, nopea ja tasapainoinen mahdollistaa meille kaksi eka-askelta. Uuteen suuntaan, kiihdytys, jarrutus, suunnanmuutos. Ja taas ja taas ja taas ja taas. Alas. Sitten tämä mitä suurimmassa määrin, kahta ensimmäistä syöttöä. Kaksi nopeaa syöttöä muuten muuttaa minkä tahansa möyly, mitä tuolla on. Kaksi ensimmäistä pomppua. Kuljettamisella on strategisia tarjouksia. Mennään korille tai parannetaan syöttökulmaa. Meillä on kansakunta, joka on tottunut pomppaamaan siinä. Jalat vieressä ja melkeinpä huviksi. Ja sitten tämä on kahden ensimmäisen pomppua. Kuka iskee ekana, yleensä voittaa asen. On se sitten lepupallotilanne, on se sitten leikkaustilanne, on se sitten siinä, kun lähdetään hyökkäämään korja, kuka pystyy hyökkäämään olkapäin. Tämä on kaksi ensimmäistä toistuvassa. Niin askeleilla, kuin syöttöillä, kuin pomppuilla, kuin korjalla. Ja sitten toi 9 ja 10. Tämä on vielä tai jotain tosi aineetonta. Jos joku tällä jonain päivänä keksii paremman termin, niin minä haluan sen kuulla. Aikuisten kielellä tämä pelissä sisältä on. Eli ennen kuin meillä on sille termi, se on sitä, että hei, tulee selkärangas. Tuolla on pelisiltä. Toivo saa pelaa. Aikuisten kielellä se voisi olla havainnoi, kommunikoi, ennakoi. Pelaa sellaisissa asennoissa, että olet valmis toimimaan. Ja kun hetki koittaa. Juuri silloin. Noin 10 me lähdetään tässä pyörittämään tätä koripalloharjoitusta. Muutamalla eri pelimuodolla. Nyt tämä ikään kuin peli. Peli on se, joka meille saa kertoa. Laajapojat pääsee painamaan 4-4 peli ensin. Ja onko meidän kahdeksikko vasassa? Kyllä näin. No, sen verran me vielä pojat tenkaan. Kui hyvin kuulee. Toi paha toi nauha. Tullaan tähän keskiympyrään, niin aloitetaan kimpassa. Niin menet siihen, että on kenenkään edessä, kenenkään takana. Mä kerron, mitä lähdetään pelaamaan. Me lähdetään pelaamaan niin.
tämmöisen kuin odottamisen pelissä sisällä. Semmoisista semmoista hoksaamista, ovelluutta, vähän ennakoit, mitä siellä kentällä tapahtuu. Ja sitten pelaa kahta ekaa niin nopeasti, kuin ikinä vaan pystyy. Eli nyt on jopa parempi, me mennään ihan koko kentän 4-4. Nyt idea on niin, että missä pallo tulee. Pääsen tulemaan, liittää, onko se vahva, tasapaino. Kun mä laitan palloa. Se on selkeästi ilman menossa, että mä saan yksi. On niin vahva, että ei tasapaino, että pelissä saa olla taas. Että pallo vaikka me ollaan tuottu. Se on jo mennyt seuraavaan paikkaan. Me tiedetään. Ja nyt peli toimii niin, että täällä on tapa korjata. Jos pääset tekemään korin sieltä, tai sun jengi saa pallon sinne ja tulee ulos syöttö, ja siitä ulos syötöstä tulee suoraan vapaa-heitto. Niin näistä koreista saa 5 pistettä. Kaikista muista koreista saa 1 pistettä. Eli me lähdetään pelaamaan taistelun helppoa. Peace, boys.
yhden pisteen. Kolme menetystä.
Hyvä. Vihreän palo, palo maahan, mennään siitä, sinne vaan. Tuli laitoportista. Pelataan toinen lyhyt peli tässä vielä. Samat säännöt, kyllä.
syntyy, täytyy olla pelissä sisällä ja nähdä kenttä. Missä siellä olisi kavereita? Hyvä, 1-1. Oli vähän laissa vihreä joukkue. No, sitten vaan, keskeltä on helpompi syödä. Älä ajaudu niihin vaarallisiin trappipaikkoihin.
miksi me juostaan laitoon? Ehdottomasti. Ihan näitä niin kuin tilankäytön perusteella. Miksi me voitaisiin juosta täysillä keskikaistaa? Korillaista. Mihin sä? Mitä sä tulet? Aika usein joo, juuri näin. Ja vielä pienissä, niin kyllä tässä kannattaa tätä niin sisään syöttämistä. Ei välttämättä ollenkaan saina tulla pelaajalle, vaan kuka siitä nyt vaan syntyy. Täältä syntyy tilanne, eli tulee syytys. Joo, tämän tyyppisiä huijauksia tässä pystyy aika kivasti leittymään. Kun täytyy siis tarkistaa, mitä kun mulla on tässä seuraavaksi. Hyvä. Sitten tarvitaan korispeli 3-3. 3-3. Noniin, hommi. Yksi pallo. Pelataan niin sanottua todella hyökkäjä peliä. Saatko se mennä? 5, 4, 3, 2. Paidat. Voi pojat. Tämä on nyt sitä, että ei ole pelissä sisällä, vaan ollaan pihalla kuin lumjuu. Kestää hirveän kauan tämä kaikki. Ei päästä pelaamaan, kun tässä vielä tuijotetaan. Tämä on tosi tärkeä osa. Noniin, onko meidän pallo? Ei ole. Nyt on. Noin. Nyt pelataan tähän koriin ja tohon koriin. Näihin kahteen koriin. Ja nyt saat pomputtaa kerran, kun saat pallon. Saat pomputtaa kerran, kun sulla on pallon. 3-3. Ja nyt tarina toimii niin, että se joka tekee korin, niin saa jatkaa päätöllä. Täällä tietysti päätöllä on täällä. Ja tuolla päätöllä. Hyökkäys saa koko ajan valita, kumpaan koriin se tekee. Ihan koko ajan saa vaihtaa suuntaan. Tästä on mitä suurimmassa määrin pelissä sisällä oleva harjoitus. Kuka on niin oleva jengissä, että me päästään aina heittämään vapaalta heittoa. Ja nyt sit jätkät. Saa heittää kahdenlaisia heittoja. Saa heittää parhaalta korintekopaikoilta. Tai niin, että pallo on tullut parhaille korintekopaikoille, niin suoraan ulos syötöstä. Saa heittää. Onko se? Kysy. Ilman muuta saa nyt tässä vaiheessa. Puhutaan niistä kolmeksi, sitten myöhemmin voidaan jutella pari vuoden päästä, että heitetään ennemmin kolmeksi kuin kakkosta. Okei? Korista tulee aina siis yksi piste. Korin tekijä saa aina jatkaa. Pitää alkaa päätyvältä toiminnot. On kysyttävä. Noniin, pelikään. Hyvä kasvonpua menetys. Palo lattian, palo lattian, viiden pallo. Pela. Nyt pitäisi puolustaa jo. Näytä korintekijältä. Oikein hyvä. Ja heti jatkuu. Se on piste vihreällä. Mistä syntyy se kori? Hyvä. Ja vielä. Hyvin pelattu. Ovela. Ja sitten vaan palon perään vihreä jatkaa. Heti. Voi. Hyvä, se on 3 vihreä jatkaa heti. Sieltä vaan. 2 ekaa. Vielä. Hyvä, poikki. 3-0. Valkoinen tarvii nyt vahvistuksia. Vaihdetaan koko jengi. Katsos pari juttu. Nyt hei. Vahvoja, nopeita ja tasapainoisia. Se tarkoittaa sitä, että jos jossain kamppailutilanteessa toi ei riitä. Ja nyt vielä enemmän 2 ekaa askelta. Joka ikinen kerta, varsinkin puolustus. Jos te haluatte voittaa tämän tilanteen, teidän pitää tehdä ekstra töitä. Mikäs on isoin mahdollisuus päästä tässä tekemään kolme? Joo, aivan. Minkälaisen tilanteen jälkeen? Joko niin, että se menee koriin, ja täältä jo 2 kaakko huijalla. Tai tulee levypallo. Jotta menisi levypalloissa, voidaan pärjätä. Kun heitto lähtee ilmaan. Ota ennemmin 2 kaa ja mene sit palloon. 2 kaa. Se on vasta. Otetaan tulossa. No niin, missä mennään?
Saat heittää itse, se on varmaan hyvä. Hyvä. Ja mitäs tässä kävi? Tuli ohi heitto. Ja me jäätiin tuulettelemaan sitä tänne kauas. Voi voi. Ja tämä peli tarjoaa mulle jo vapaan. Koko ajan pelissä siis. Kokeilet. Ja mennään. Hyvä. Ja siitä vaan nopea, mistä se syntyi. Ai, menetys. Pääkyrää piti avata. Valkoisen palloa. Hyvä, mistä syntyi? Mistä syntyi kaksi sekaa? Mistä syntyi paras kolinteko paikka? Sieltähän se mistä peli jatkuu. Ja vaan revi ja sitten toimitaan omille. Askel ei taa, valkoisen pallo. Mene heti vaan. Siitä saa tehdä päältä heti. Ja vielä peli jatkuu. Niinpä niin. Ja mistä huijataan? Niin koko ajan rooli vaihtuu. Hieno 2-1 tilanne. Hyvä. Ja me heti. Mistä se syntyy? Thank you.
hyvä. Mitä saa? Jos noin näkökulmasta katsotaan, niin minkälaisia ajatuksia? No se oma rooli voi vaihtua todella nopeasti. Kyllä, ihan ehdottomasti. Ja tavallaan, että kestääkö vertailu, että jos tekee noita, ikään kuin paremmin ja paremmin ja paremmin, niin päästäänkö me tähän peliin paremmin kiinni? Muutama liikkaa nyökkäys. Sitten pojat, kenttä on vähän pitkä, mutta se vaatii teiltä vaan nyt lisää ovella. Joo, tulkaas taulun kautta. Me pelataan ilman kuljetusta. Ja nyt korostuu muuten se, että kun hyökkäysalueelle päästään, niin yritä saada tavalla tai toisella se nopein korja. Se voi olla, että sulla on kyky syöttää avaussyöttö, seuraava syöttö ja siellä on joku juossu suoraan nopeammalle. Mutta jos ei ole, niin nyt kun teitä on 4, niin valitsette, että tuleeko ekasta pelaajasta vai kolmannesta pelaajasta, joka ylös juoksee, niin tuleeko siitä siis, kummasta tulee sisäpelaaja. Saat valita kohta tämän sen jengin kanssa. Ja sen sisäpelaajan tehtävä on nyt hakea takamus kohti tuota päätyä. Pallo todennäköisesti kannattaa päätä kakkosalueiden kautta. Toimittaa sinne pallo pelata sisään. Pallo saadaan sisään, niin ei saa pomppia. 5 pinnaa, jos heitetään parhaalta korintekopaikoilta tai suoraan ulos syötöstä. Kaikki muut korit 2 pinnaa. Onko kysyttävä? Joo. Ei ole yhtään pomppua käydessä. Joo. Nyt mennään ajoon. Joudutte kilpailemaan nyt valmentajan mielivaltaista aikaa vastaan, jotta joudutte oikein siinä toimimaan. Onko se 30 sekkaa mennä? Viiden pisteen heitto.
No niin, Valkonen, mennään. Ja mistä ne kaksi ekaa syntyy? Minne, miten saadaan se ylivoima, et päästä sinne korille? Hyvä katko, mistä se syntyy? Menetys, sivulla ja Valkonen, mennään, heti jo. Se on vaan kahta ekaa. Se oli hyvin oltu pelissä sisällä, mistä syntyy seuraava? Lahden pisteen heitto. Kuinka kovaa ne kaksi ekaa syöttää liikkuu, miten me liikutaan uudestaan, kun pallo liikkuu. Viiden pisteen kori, 10-7. Seuraava kori voittaa. 10-7 tilanne. Let's not
sivuraja, mennään sieltä kaksi hyökkää ja valkoisen pallo sieltä, mennään jo. Ja mistä me päästään sinne parhaille korintekopaikoille? Se sisäpelaaja kannattaa edelleen löytää, vihreän pallo. Vahva luotto.
Hyvä, että sulla on keskellä. Vahva luotto, helppoihin kollegille, kaveri hakee hyökkäyslevyttä. Hei, anna taas. Siellä on se yksi slide. Painatko sen vielä sen viimeksi? Eniten voittanut yliopistovalmentaja UCLA Bruinsin head coach John Wooden on siellä joskus 50-60-luvulla. Luvun alussa ajatellut tätä maailmaa tällä tavalla. Ja sen mä toivon johdattavan meidän kaikkien maailmaa myös. Että tässä on kysymys siitä, että tämä parhaansa yrittäminen, se, että yritetään tehdä paremmin, on varmaan se niin kuin arviointikriteeri, mitä meidän aikuisten kannattaa tässä kannustaa ja noudattaa. Nämä lapset saa kyllä kilpailla vaikka kuinka innokkaasti voitosta, ja se niin kuin siihen kuuluu. Meidän täytyy osata niin antaa siihen mahdollisuus ja samaan aikaan kuitenkin kohdistaa se siihen, että me ymmärretään, että voittaminen on aina sivutuote jostain. Sivutuote siitä, että tehdään hyvin. Ja jos keskittyminen on siinä, miten tehdään paremmin ja paremmin ja paremmin, niin se tuosta on voittaa itsensä kyllä sitten siihen. Kiitos. Muutenkin kuin näissä meidän koulutuksissa. Maailma on täynnä
informaatiota ja maailmaan täynnä koulutuksia muidenkin järjestämiä. Ja toivon, että jokainen sai täältä sen yhden kuuluisan asian, mikä voi viedä kotiin silloin tänne kannattaa kuulla. Hyvää kotimatkaa ja kiitos panoksesta.